Ville Husso täällä Helsingin katuletka tapahtumassa. Ensinnäkin, millä fiiliksiä ja miten kesä on kohdellut? Hyvillä fiiliksillä. Itse nyt ollut sen kolmisen viikkoa täällä Suomessa vasta ja elokuun loppuun asti ollaan. Että tässä on vielä kuukauden verran aikaa ja ei mitään, kiva olla Suomessa ja nähdä perhettä ja kavereita ja olla täälläkin mukana. Sä teit viime kaudella oikeastaan läpimurron NHL:n pelaavaksi maalivahdiksi, ja jos katsoo vähän laajemmin tuota matkaa siihen pisteeseen, niin minkälainen se matka on sun näkemyksen mukaan siihen pisteeseen ollut? No joo, onhan se ollut pitkään, että monta vuotta meni siellä niin kuin AHL:ssä ja mut sai paljon oppia ja oppi sitä elämäntyyliä siellä ja paljon pelejä enemmän kuin täällä Suomessa ja pitää joka päivä, joka ilta olla se niin hyvässä iskussa, että pystyy voittaa pelejä ja viime kausi oli ihan ok, että jäi ihan hyvä fiilis, vaikka pudottiinkin sitten heti toisella kierroksella, mutta niin kuin kokonaisuudessa niin jäi hyvä kuva. Tuolla kun saa pelejä tasaisemmin alle ja peli kulkee, niin minkälainen fiilis se on maalivahdille sille, että katoako sinne vähän hermoilu ja ei ehkä semmoiset yksittäiset maalit välttämättä tunnu niin pahalta? No joo, totta kai se helpottaa, että pääsee pelaamaan monta peliä putkeen ja siihen pääsee niinku semmoiseen rytmiin siinä. Ja sitten varsinkin, jos tulee muutama voitto vielä, niin se tuo vähän lisää itseluottamusta ja sitten auttaa seuraavaa peliä aina. Kyllähän se veskarille, niin se itseluottamus on yksi isoimpia juttuja siellä maalin suulla. Nyt sulla on uusi projekti edessä Detroitissa ja totta kai no palkankorotus on varmasti oma juttunsa, mutta mitä muita tekijöitä oli sillä, mitkä vakuutti sut menemään Red Wingsin organisaatioon? No, nuori joukkue siellä ja itsekin nuori vielä tässä näin, niin mä ajattelin, että se on hyvä vaihtoehto ja hankinnat, mitä siellä on tehty tällä kesällä, niin on erittäin onnistunut ja innon lähden kyllä sinne ja vähän uutta nyt itsellekin ja uudella innolla. Teillä on aika rehti kilpailutilanne, siellä on Alex Nedeljkovic ja Jussi Olkinuora tietysti myös organisaatiossa, niin mitä odotuksia sulla on tuosta ensi kaudesta? No ei mitään, pitää pystyä jatkaa ja vähän parantaa viime kaudesta ja joka ilta antaa joukkueelle mahdollisuuden voittoon, niin se on ehkä se isoin juttu ja jos tulee vieläkin enemmän pelejä kuin mitä viime kaudella, niin pitää olla vaan valmis ja niin kuin sanoin, antaa se mahdollisuus sille joukkueelle joka ilta. Tuntuuko susta, että sä oot jo niin sanotusti valmis maalivahti vai vieläkö riittää hiottavaa? No joo, riittää todellakin, että nythän ne vasta niin sanotusti parhaat vuodet alkaa, että vieläkin nuori kundi tässä näin, niin ei nyt vielä pysty vähän parantaa joka päivä ja ei muuta kuin hommia vaan lisää, niin kyllä mä uskon, että on vielä paljon pankissa. Mitä sanoisit, että semmoiset pienet hiottavat jutut vois vielä olla? No ihan kokonaisuutena, niin kuin ihan jo, koko niin kuin se iso kuva semmoinen niin kuin ihan lähtee sieltä jää ulkopuolelta jo ja vieläkin pystyy olla parempi ja sitten totta kai jäällä, niin pelaajat on joka vuosi nopeampia ja taitavampia ja pitää veskarinakin pystyä olemaan sitten vielä parempia ja mutta se kokonaiskuva on ehkä se iso itselle. Detroit on tehnyt siirtomarkkinoilla paljon siirtoja ja kehuttujakin sellaisia. Millä mielin sä oot seurannut sitä? Hyvillä mielin totta kai. Että, ja kiva saada vähän suomalaistakin sinne. Määtä Olli nyt kans mukaan. Ja sitten St. Louisista David Perroni, niin muutamia tuttuja jo valmiiksi. Niin on varmaan helpompi mennä sitten sinnekin. Kiitos paljon ja hauskaa katulätkäpäivää. Kiitos.